Mä oon selvästi liian huono markkinoimaan yhtään mitään täällä omalla alustalla. Mulla on tänään olevinaan täällä mun hoitotilalla niin avaimet ovet tai tämmönen nykyaikaisesti sanottuna pop-up-päivä. Varasin tänne meille, kuule oikein, pipperikaakkuja ja sitten glögiä. Ja mä oon aamu 9 asti täällä ollut ihan yksi. Mut ei se mitään. Oon mä saanut täällä väkerettyä teille joulujuttuja. Eli lämpimästi nyt tervetuloa vaan kaikki. Mä oon täällä 5 asti ihan yksin kyllä, mutta kyllä mulla asiakkaitakin sit rupeaa tulemaan. Siellä on sitten jo varattu aikoja. Saa 5 astikin tulla. Avoimet ovet tavallaan on sinne asti. Muutenkin niin nyt joulun aikana, kun mulla tulee noita joulukalenteritarjouksia, niin sovitaan silleen, että niitä saa tulla hakemaan ja ostamaan. Mulla on ovi auki silloin, kun on paikan päällä. Ja jos mulla on semmonen asiakaskeissi menossa, että me ei olla housut kintussa tuolla toisella puolella esimerkiksi tekemässä prassisokerointia, niin ilman muuta tulkaa hakemaan tavaroita, joululahjoja, lahjakortteja, ihan mitä vaan. Tai vaikka vaan moikkaamaan. Saa täällä tulla käymään. Ei tämä nyt niin salatiedettä täällä ole tämä touhu. Mut joo, ihana homma. Mä oon kohta syönyt paljon pipareita, juonut kaikki glögit, mut kai täällä nyt vielä vähän olisi sullekin, jos kiinnostaa tulla pistämään. Ja hei niin, no Monteilin hydrosellin tuotteethan oli nyt tosi halavalla. Elikkä 50 se semmonen aivan ihana pussukka, mistä löytyy putsari, voide ja silmänympärisvoide. Elikkä jos tarttoo jotakin semmoista laadukasta tuotetta, mitä ei löydy joka marketista, niin sitten kipin kapin tänne ostoksille. Minä en täällä myy semmosia tavaroita, joita saa joka nurkalta. Niin kannattaa hyödyntää semmoset joulutarjoukset. Ja muutenkin seuratkaa mun joulukalenteria, sille ihan oikeasti tuloa ihan hauskoja juttuja. Mä oon niitä täällä jo vähän väkertänyt. Mä väkerän niitä koko ajan lisää, mutta teitä varten tätä tehdään. Ja vähän itseäkin varten. Joo, totta. Mukavaa joulualusaikaa. Tulukaahan käyn.